Se oli Evu Myyrmäestä. Oo, ihan perinteinen jääkiekon maailmanmestaruus 95 ja sitten tuli pakko päästä luistelukouluun ja siitä se sitten alkoi. No ei tässä mitään ihmeempiä suurempia. Varmaan B-junior että Suomen mestaruus on semmoinen ainut mieleenpainuvi. Ei ole ollut koskaan semmoisia yhtä esikuvaa. Ihan seuraa kaikennäköisiä erilaisia pelaajia, mutta ei yhtä esikuvaa ole pelkästään. Golfia tulee pelailtua kesällä ja sulkista ja tennistä aina silloin tällöin kuin kärkeä. No eiköhän se Detroit olisi. Tuulee aika paljon kuunneltua, varsinkin nyt kun hankki Spotify sun muut, niin tulee aina reissuilla ja alkulämmöön tulee kuunneltua aika paljon musiikkia. Laidasta laitaa. Kaiken näköistä. Grandiosa valmis pizza uuni ja that's it. Facebook. Tai miten on vaikuttanut Henrik Koivisto lähti Mikkeliin? Siitä lähti yksi hyvä tyyppi ja ei siinä mitään. Pojat kumminkin oli joku majakka ja perävaunu silloin viime kaudella. Että. Niinhän nämä väittää. Siinä on vähän värikynää mukana.